Tässäkö se nyt vihdoinkin on? Prestan ja kaikkien muiden näiden perinteisten venttiilityyppien korvaaja Svalbe Click-valve. Niin, morjesta. Moni jo on vuosia kysellyt, että joko tuo Presta voisi siirtää eläkkeelle. Se on toki toista 100 vuotta vanha keksintö, niin kuin nämä kaikki muukin perinteiset venttiilityypit. Ja on kyselty myöskin sitä, että miksi Presta on niin yleistynyt. No sehän on lähtenyt siis maantierenkaasta liikkeelle, kapea venttiili kapeille vanteille, sopii korkeille paineille ja niin edespäin. Mutta miksi maastopyörissä sitten on myös yleistynyt? No varmaan yksi logiikka on se, että yksi venttiilityyppi, jos on kaikissa pyörissä, niin se on varsin kätevää. Toinen ehkä tämän venttiilin etu on se, että tämähän ei tarvitse tätä hattua, koska tämä ei voi roskaantua, koska tämä neulomekanismi itsessään tukkii ton venttiilimekanismin toisin kuin Dunlop ja Schrader, jotka tarvii sen venttiilihatun. No vuosien varrella toki moni toimija on yrittänyt kehittää niin kuin manttelinperiä Prestalle. Mukoffilla on esimerkiksi semmoinen kuin Big Bore, missä on ihan niin kuin vipu, millä se venttiili aukaistaan ja kiinnitetään ideana, että siitä pääsee isommat ilmamäärät lävitte tupelessi-asennusta silmällä pitäen ja myöskin se litku voidaan laittaa sen venttiilin lävitte poistamatta mitään sielua. E13 löytyy mikä Quick Fill, pitkälti samanlainen ratkaisu ja on näitä muitakin. No Svalbe yrittää nyt ottaa niskalenkkejä tästä asiasta ja italialainen Record SPA valmistaa heille uutta Click-valve-nimistä venttiilityyppiä, joka pitäisi olla sitten se ultimate venttiilityyppi, joka korvaa kaikki vanhat. Sikäli varmaan aineesta on, että palkittiin heti Eurobike-messuilla viime syksynä, kun tämä esiteltiin. En tiedä, onko kysyntästä ollut niin kovaa, että nämä on tosi hitaasti tullut niin kuin kauppoihin, mutta Svalbe nyt lähetti mulle tämmöisen näytepaketin, niin katsotaan minkälainen tämä on. Eli kun maailma on pullollaan niitä vanhoja venttiilityyppejä, niin tietysti adapterithän se ensivaiheen ratkaisu on tässä näytepaketissa on siis Prestalle ja sitten siihen on lisätty vielä Dunlopille tämmöiset adapterit. Ja sitten on tämä pumpunpää, joka on nyt sitten tämä Click-valven oma. Ja miksi tämmöinen venttiilityyppi on kehitetty, niin ilmanlämpöisykyky on 50% isompi kuin perinteisillä venttiileillä ja pumpun kiinnittäminen irrottaminen yksinkertaisempaa. Siinä on se heidän asiakaslupaus. Ennen kuin asennetaan, niin katsotaan pikkasen tämän ulkonäköitä on siis ikään kuin sielu, joka laitetaan nyt Prestan paikalle. Niin tässä on tuommoinen keskikara, vähän niin kuin Schrader-venttiilissä. Ja kun me sitä painetaan, niin tämä venttiilin neulomekanismi aukeaa. Eli ideana se, että se pumppu, kun se laitetaan tähän venttiiliin, niin se aukaisee itse tuon. Ja se on vaan painamalla kiinni. Tuossa on tuommoinen ura, johon tulee sitten tuon pumpun suulakkeen tiiviste. Eli jos katsotaan tätä venttiilin sulkevaa neulaa, niin kun me lyödään pumpun sulkas siihen kiinni, niin tuo aukeaa. Kun me vedetään se pois, niin se sulkeutuu. Eli tässä se näkyykin se click-valve, eli pumppu laitetaan kiinni, että kliksahtaa ja otetaan pois. Ei mitään vipujen kiertämistä eikä suulakkeiden pyöritystä. No, kuinka tämä nyt näihin nykysysteemeihin sopeutuu, niin otetaan tuosta venttiili sielu pois Prestasta. Kierretään tämä uusi Click-sielu sinne tilalle. Ja nyt meillä on Click-valve sitten tässä venttiilissä. Ja tähän Dunlopiin löytyy vastaavanlainen, eli otetaan tämä venttiilin oma mekanismi pois. Laitetaan sitten Dunlopin versio tästä adapterista ja sitten tämä holokke päälle, paitsi ettei mahdu. Vähän turhan nafti, kyllä se siitä meni kun käytti voimaa, mutta siinä meillä on nyt Dunloppi rungossa Click-valve. Myöskin tähän Schraderiin niin sanotun auton venttiiliin löytyy vastaavanlainen adapteri. Mulla ei siis sellaista ole, mutta se periaate on niin kuin samanlainen kuin tässä perusventtiiliadapterissa, että kierretään tähän tämän venttiilirungon päälle ja tässä on sitten se uusi venttiilimekanismi päällä. Testataan sitten ihan käytännössä, vaihdetaan tähän renkaaseen niin tämän Prestan tilalle toi Click-valve ja testataan miten se käytännössä toimii.
Ja nyt kun meillä ei ole sellaista click-pumppua vielä itsellä olemassa kaupasta, sellaisia kyllä jo löytyy, niin laitetaan tämmöinen click-adapteri tuohon Schraderi-reikään. Ja nyt sitten kun katsotaan tätä venttiilin kytkemistä pumppuun, niin se on kyllä kieltämättä yksinkertainen. Ja jos pumppaa ruvetaan, niin ihan kun menisi vähän helpommin tää ilma tänne. Ja pumppu irti. Tämähän oli muuten kanssa yksi niistä ominaisuuksista, jota tällä kehutaan olevan, että painehäviötä ei tapahdu siinä vaiheessa, kun pumpun irrottaa. Varmaan aika minimaalinen, koska se jousi painaa ton neulamekanismin takaisin. Tähän kuulemma sopii myöskin prestapumppu, kokeillaan nyt sekin. Ei toki kierrättävällä sellaisella, mutta tämmöisellä, mikä niin kuin tiivistyy tuohon venttiilin ympärille, vaan toki silloin se click-ominaisuus tästä menetetään, mutta pitäisi ilmaa kuitenkin mennä. No joo, meneehän sinne ilma aika jäykkä. No täällä tietysti rupeaa olemaan painettakin tällä renkaassa sen verran paljon, mutta toimii. No jos jotain tällä lyhyellä katselmuksella nyt pitäisi tästä sanoa, niin varmaan toimii niin kuin sanotaan ja tuo niitä etuja, mitä sanotaan. Varsinaisestihan tämä sitten vasta niin kuin oikeasti toimisi tämä juttu, jakka on ensinnäkin renkaita, jossa on valmiina tämä venttiili. Valve rupeaa niitä valmistamaan. Pumpuja, joissa on suoraan tämä pää. SKS:llä löytyy niitä. Mutta että se niin kuin leviää laajemmalle, niin se kyllä ottaa aikansa. Ja siinäpä se varmaan se kynnyskysymys onkin, että valtaako tämä sillä alaa. Huonona puolena mä pidän sitä, että tässähän on nyt sitten taas tämä avonainen neulamekanismi. Ihan niin kuin vaikka Schraderissa, eli tämä venttiili vaatii sen venttiilin tulpan, joka on muuten aika tiukka systeemi, jotta sinne ei sitten mene sitä roskaa ja esimerkiksi sitten jää tästä venttiiliä vuotamaan. Ja onhan siellä nyt taas se jousimekanismi sitten, joka potentiaalinen vian aiheuttaja on verrattuna Prestaan, jossa se kirstetään se sielu käsi. Mistä nyt tuli taas semmoinen mieleen, että jos tarvitsee saada ilmaa pois täältä, niin täytyy olla jokin, millä venttiilin keskitappia painaa, ihan niin kuin Schraderissa. Mutta mitä mieltä sä oot? Olisiko tässä aineesta maailmanvalloittajaksi tällä alueella vai jääkö tämäkin taas sinne listan jatkoksi unohdettujen keksintöjen listalle? Ja kirjoittele tuohon kommentteihin myöskin, jos olet jo kokeillut ClickValvea ja minkälaisia kokemuksia löytyy. Kiitos kun katsoit. Nähdään taas, moi moi. Kokeilin vielä, olisinko saanut demottua venttiilin läpäisykykyä paremminkin kuin meikäläisen omalla mututuntumalla, mutta tämmöisellä minipumpulla pumppasin 0-3 baariin, niin sama 53 sekuntia se oli ClickValvella kuin Prestallakin, eli sen rajoittava tekijä ei ole toi venttiili, vaan tämä pumpun pumppausteho. Eri asia sitten jossain tupellisen renkaan vanteleen nostossa.